Mulla olisi ajatus ensi talvena lyödä tää museokilpiä, niin ajattelin tehdä siihen pienen museokatsastuksen näin etukäteen ennen kuin ajan sen talvisäilöön. Eli otetaan taunus sisään, annetaan tekoälylle painetta ja katsotaan, tehdään pieni semmonen alustava museokatsastus siihen, että onko pitkä lista. Sen mä nyt ainakin tiedän, että täältä tulee jotain yllätyksiä, kun nää revitään irti. Tuleeko pohjasta yllätyksiä? Onko paljon ruostetta? Miten moottori? Onko niin kuin ne alkuperäisiä osia? Niin tsekkaillaan semmoista. Eniten mua jännittää, että noi joutuu ainakin verhoileen noi penkit. Kojelauta ehkä on siinä kunnossa. Ajetaan biili taas sisään ja aletaan tutkia tilannetta. Niin joo, sehän valla unohtuu, että ensimmäisenä tää pitää saada käymään. Tää on seissy meinaa tässä hetken aikaa. Mutta taunukseen löytyy luotto. Katsotaan. Onko virtaa? On. Raario lähti päälle. Sitten vaan. Ei muuta kuin... Joo. Aika laiskasti lähti taas pyöri. Mutta hytkii hyvin toi vaihdekeppi. Sitten mulla on taikahomma. Pitkä startti, muutama polkaisu. Ja sitten, kattokaa. Kyllä taunusmies taunuksensa tuntee. Sitten vähän herkutellaan kaasulla. Yksi semmonen mikä tässä on ainakin varmaan mistä museokatsastajat ei tykkää, niin pöllyttää sitten hiukan öljyä. Venttiilin kumit, mutta se ei oo iso homma. Ajetaan sisään. Katsotaas nyt. Taunus on sisällä. Siinä on toinenkin taunus, mutta siitä ehkä enemmän myöhemmin. Mutta nyt aletaan antaa tekoälylle painetta, niin mä vähän jo kyselin siltä. Eli mä kysäsin, että auton museokatsastaminen. Eli tässä tulee. Museokatsastus edellyttää yli 30 vuoden ikää, alkuperäistä kuntoa ja huolellista entisöintiä sekä museoajoneuvojärjestön lausuntoa. Rekisteröinti tapahtuu muutoskatsastuksen yhteydessä. Check. Tai ei oo check, koska eihän sitä ole vielä museokatsastettu, eikä se ole siinä kunnossakaan. Auton museokatsastaminen Suomessa on prosessi, jossa ajoneuvo hyväksytään museoajoneuvoksi ja rekisteröidään sen mukaisesti. Tässä ovat keskeiset vaatimukset ja vaiheet. Tärkein näistä on tietenkin, että valmistusvuoden päättymisestä on kulunut vähintään 30 vuotta. Check. Tämä on tehty 72 vuonna. Säilytetty alkuperäisessä kunnossa tai entisöity asianmukaisesti. No tämä malli tässä on säilytetty alkuperäisessä kunnossa. Eli ei tarvitse entisöidä, vaan korjata varmaan jotain. Ajoneuvo ei ole jokapäiväisessä käytössä, vaan harrastekäytössä. Check. Tällä ajetaan tosi vähän. Mutta ottakaa nyt huomioon sitten, että tämä on tekoälyltä kysyttyä, niin tämä aina vähän niin kuin antaa mitä vaan. Tarkastus ja lausunto. Blää blää. Museoajoneuvon kelpoisuuden arvioi valtakunnallinen museoajoneuvojärjestö, kuten SAHK ry. Tarkastuksessa arvioidaan muun muassa ajoneuvon ulkoinen, sisäinen siisteys, alkuperäisyys, tekniset tiedot, valmistus ja moottorinumerot. No totta kai, moottorinumero. Vitustako sen tietää, mikä se tässä? No, museoauto voi olla henkilöauto, pakettiauto, moottoripyörä tai muu ajoneuvo. Moottoripyörä voi olla auto. Suosittelen aloittamaan ottamalla yhteyttä esimerkiksi SHAK, eli SAHK, Suomen auto joku, ryhyn, mutta mä en nyt ota, kun mä tarkastan itse tämän tekoälyn avulla. Sitten mä pyysin täältä tämmöisen tarkastuslista. Niin käydään sen mukaan tää aunus läpi. Mistä tää aloittaa? Valmistelut ennen tarkastusta. Puhdista ulko, sisäpinnat, moottoritilat, alustat check, puhdistettu sateesta. Työkalut ja tarvikkeet. Taskulamppu, peili, mittanauha, kumihanskat, muistiinpanovälineet. No mä luulen, että nämä kaikki on checklistalla täällä meidän hallissa.
Sitten valokuvat. Ota kuvat ulkoa, sisältä, moottorista, alustasta ja kaikista merkittävistä numeroista. No, otetaan näin. Blip. Otin koko autosta. Papereiden kokoaminen. Rekisteriote, mahdollinen alkuperäisdokumentaatio, entiteettitiedot ja huoltokuitit. Mulla on muuten kotona ostokuitit ja kaiken näköistä hienoa muutakin kuittia, niin kaivetaan nekin sieltä. No niin, sitten lähtee todellinen tyki. Ulkokuori ja korirakenne. Tarkista ruoste ja korroosio. Merkitse sijainnit ja syvyys. Alright. Tarkastetaan. Täytyisiköhän tää nyt nostaa tuohon nosturille, niin saa sitten katsoa oikein kunnolla. No niin, auto on ylhäällä, niin tarkastetaan toi kori. Eli täällähän nyt näkee heti, että tänne on tehty tämmöisiä paikkauksia. Niin mä en usko, että nää menis läpi. Eli nää pitäisi uusia. Mutta niin kuin näkyy, niin tosi hyvä peltinen tää on. Eli nää uusia. Kaaret on ehjät. Ja sisälokarit on ehjät kaikki. Ja tätä ei ole niin kuin kauheasti hitsattu oikeesti. Muuta kuin näitä. Siinä olisi pientä kättövoidetta. Tää on yllättävän hyvä. Mä en tiedä kuinka tarkkoja ne on. Mutta jos niinku tämmönen hyväksytään. Tämmönen, että tota reikää ne ei varmaan hyväksy. Tai en mä tiedä onko toi reikä. Mutta toinen varmaan jouduttais sitten hitsaa. Mutta tää menis varmaan tämmösenä. Mites tää? No täällä on reikä. Se varmasti, joo tää pitäisi korjata, eli takakaaret. Tossakin on tommonen. Eli takakaarien takaosan uusinta ainakin. Sitten, mitäs helmat? Ihan kova, aivan kova. Tää on siis uskomattomassa kunnossa tää koriltaan tää auto. Mä oon sitä tutkittu. No tuo, mutta toi on. Mä sanoisin, että toi on ihan vesireikä. Hyvältä vaikuttaa näin. Mitäs etu? No täällä on pieni reikä, mutta ei mikään hurja. Hurja etukaari. Check. Ihan ehjä. Ja hei, löytyy sisälokarikin vielä. Pikkusen ehjä. Katsotaan, nostetaan vähän ylös ja katsotaan vielä pohja. No, siis tää pohjahan on niinku, tässä näkyy tämmöstä, mutta tää on ihan ehjä. Tää on niinku tehtaalta. Ei oo täällä yleensä on niinku autossa reikiä täällä. Mutta tää on ihan ehjä. Ei oo niinku mitään. Niin hitsuutteluun ei mene kauaa aikaa. Sanoisinko pari päivää, 3 työpäivää, niin se on hitsattu ja pistetty maaliin. Niin, katsotaan seuraava asia, mitä tuossa luki. Tarkista korin rakenteelliset vauriot ja aiemmat korjausjäljet. Joo, katsottiin. Maalipinnan kunto ja epätavalliset sävyerot. Tarkista kromilistat ja koristeet, kiinnitykset. Tarkista ikkunat, tiivisteet ja ovien toiminta. Etsi murtumia ja vuotoja. No, katsotaan auto alas. Tui joo. No tästä nyt heti huomaa, niin tää on maalattu aika huonolla menestyksellä joskus tää ovi. Eli toi pitää maalata uusiksi. Tossa kromimerkki vähän huono, mutta tuskin vaikuttaa lopputulokseen. Mun ei oo tarkoitus tehdä tästä mitään helmeä, vaan on tarkoitus saada tää museo. Koska on halvemmat vakuutukset ja pitempi katsastusväli. Siinä ei oo kauhean hyvässä kunnossa listat tossa, mutta sekään ei varmaan siihen vaikuta, että saanko mä tän siihen museoon. Vaan siihen, että millaisia arvosanoja, jos ne semmosia antaa. No mitäs täällä? Tiivisteet? No näähän sais kaikki uusia, mutta jos ei se siihen vaikuta, niin en mä niitä välttämättä uusi. No itse maalipinta, tää on joskus ollut katoksen alla, joka on lossannut. Nyt ei näe, mutta tää on pieniä klommoja täynnä. Tuskinpa vaikuttaa sekä siihen
saamiseen. Pyyhkien kumilista. Ai. Täytyis ostaa uusi. Tuulilasi on tosi huonossa kunnossa, tosi iskeymillä, että kai aurinko ei näe oikein mitään. Pientä kulmaa täällä on. Kromi. Mun mielestä ihan tip-top kromilistat. Kromivanteet, eli pölykapselit. Sitten takapuskurin kromi. Ihan tikissä, kattokaa nyt. Alkuperäinen ja ihan tikissä. Ai. Lukkopesäkin. Ja Fordin merkikki ja taunukset. Siitä tulee lisäpojoja ihan varmaan. Mitäs muuta siellä oli? No ikkunat. Täältäkin nostaa vähän rauttaa lattiamattoa, niin kattokaa nyt kuinka ehjä se on, vaikka onkin ihan pimeä kuva. Ehjä se on, jos uskotte. Mitäs sitten? Katsotaan seuraava. Seuraava on sisusta ja kojelauta, mutta hypätään siitä yli, koska se on nosturilla, siinä on huono mennä ja mennäänkin moottori- ja voimalinjoihin. Se on voimalinjat, niin mitäs siitä? Tarkista moottorin yleiskunto, vuodokiinteät, kiinnitykset, pakoputket, moottori- ja vaihteistonumerot, no mistä ne löytää, jäädytys- ja polttoainejärjestelmä, öljyt, vuodot, pakoputkikiinnikkeet. Sitten tulee alusta, jarrut, ohjaus, tarkista alusta, plää. No tarkistetaan. Tarkista renkaan ikämerkinnät, dot ja kulutuspinnat, oikea koko ja tyyppi. No tarkastetaan semmoset. No niin, ja siellä on voimanpesä Mosa 1.6 OHC. Mä jaksan uskoa, että niitä museotarkastajia ei nyt, kun tätä ei tehdä niin kuin sanoin, niin että tää on hieno, vaan että tää on museoitavissa, niin niitä ei varmaan ihan niin kiinnosta, kunhan täällä nyt on sen vuosimallin moottori ja sitä ei ole viritetty ynnä muuta. Ei varmaan kiinnosta, jos akku on 2023 ostettu. Kun tästä nyt katsoo, niin mä löysin tuon moottorin numero mutta mistä mä en tiedä, että mikä siellä pitäisi olla, ja se on melko varmaan alkuperäinen. Täällä on rätinkiä, kaiken näköistä jotain, Colouron S. Sitten on toinen joku runkoplakaatinumero, ja muistaakseni jossain tuokin on ollut aika monessa autossa. No ei näy tässä. Ennen kuin mä alan tekemään tätä, niin mä silti pyydän käsittääkseni niiltä saa vikalistan, että mitä on vähimmäismääräys, että mun pitää tehdä tälle, että mä saan tähän se museoleima. Mutta käydään tää nyt näin läpi, koska en mä nyt halua tehdä tähän turhaa, koska tää on mun mielestä nyt niinku hienoimmilla, että siinä on sitä ajanpatina. Jarrujärjestelmä kuin uusi, niin kuin siinä videossa, kun mä hain tän sieltä talvisäilestä Huttuselta, niin ei jarru kauheasti kiehunut. No mitä? No öljyähän tää vuotaa aika paljon. En näe isona ongelmana. Olisiko se päivähomma, niin se ei vuoda yhtään ja vaihtaa ne venttiilin kumit samalla. Vuotaako jäähdytinnestettä? Katsotaan. No ei ihan hirveästi, kun on täynnä ja koko kesän mä oon paiskonut sillä menee. Täältä ylhäältä päin, tää onko uusi? Toi on ihan varmaan 72 vuoden Jeesus-teippiä. Ja tää osa. Tää näyttää kyllä vähän uudelta tää. Voi vähän ehkä näyttää uudelta. Voi olla, että on ollut peltinen alun perin. Ja sitten totta kai pitää olla vanha kaasarit, aivan varma maa. Ei voi olla ruiskuvehje. Ei saa museoon, veikkaisin näin. Siellä lamput pitää olla alkuperäiset, ei voi olla vaihdettuna uudemman taunuksen mallisiin valoihin. No tässähän ei ole sitä ongelmaa. Käydään kurkkaan alakertaan, miltä näyttää voimalinja ja alusta. Tää ei oo muuten noin venttiilinnupit, jotta arpakuutiot, niin arpakuutiot lein selvettiin, niin ne ei oo 72 vuodelta. Pitää etsiä semmos. Olis muuten reteä löytää. Etsitään. Onko kellään myynnissä 72 vuoden arpakuutioita? Oho, venttiili hattuihin. Katsotaan, onko täällä paistopäivä. Tyfoon. No en tiedä, mutta rengaskoko
varmasti alkuperäinen. Jatketaan voimalinjaa. Voimalinjassa näkyy myös öljyvuotoa, joka ei ole niin kauhea homma. Eli tähän kun käyttää tekniikkaan sen pari työpäivää kans, niin mä uskon, että se on sillä selvä. Jos mietitään, niin no 1,5 viikkoa nyt noihin, no 2 viikkoa ruosteisiin, maalauksiin, ikkunanvaihtoihin, voimalinjaan. Mites täältä? Perä ei vuoda yhtään. Kartaani on hyvä ja sen mä tiedän, että jarrut on ihan uudet, kun mä oon ne uusinut. Pakoputkikin on hyvä. Sitten mitä meillä on seuraavaksi listassa? No sitten olisi sähkö- ja valojärjestelmät. No ne toimii kaikki. Mä tiedän, se on katsastettu ja mä siinä katsoin ne just kesän alussa. Ne toimii kaikki, on kaikki alkuperäisiä. Siitä olen melko varma, joten ei ole huolestunut siitä. Ei vaikuta lopputyö. Numerot ja tunnisteet. No ne on oikein. Aivan varmaa. En ala tarkastaa sen enempää. Tää ei näytä ollenkaan pahalta työmaalta, että jos mä keväällä ehtisin tekemään semmosen projektin, mä vetäisin ton museoon. Mutta yksi mikä on iso homma, niin on se sisusta. Eli otetaan toi auto alas nyt ja katsotaan mitä yllätystä sieltä penkkialta löytyy, nimittäin se kiinnostaa aika paljon. Semmoisen huomasin tossa, että noi jarrut laahaa taas. Eli ennen kuin mä ajan sen sinne Huttuselle talvisäilöön, niin täytyy kyllä niitä vähän herätellä. No, mutta sisustaa. Mitä löytyy penkkien alta? Löytyykö sieltä nahkaiset rekarot? Plyyssiä, mistä härski pitää? Vai mitä hienoa? Eli siitä se lähtee. No niin, mä avaan noin. Ja jos et on muuten vielä seuraaja, niin ota ehdottomasti seurantaa Late Valkama mun kanava. Ja tykkää tästä videosta, niin tehdään lisää näitä uskomattomia taunusvideoita. Katsotaas nyt. Ui, nahkaa, ihanaa nahkaa. 7-2 vuoden nahkaa. Katsotaan mitä täältä edestä löytyy. Ai. Voi. Ai. Ei tykkää varmaan leimamies tästä näystä. Mutta tää on 7-2 vuoden aivan varmasti Jeesus-teippiä. Mutta Nokian verhoomolle vie, niin ne varmaan voi pelastaa, ettei näitä ihan kokonaan uusiksi kannata tehdä. Tai sitten kannattaa. Otetaan toi irti, niin katsotaan, että mitä sieltä löytyy. Venakkaa hetki. Jännitys tiivistyy. Ei. Ei. No ei pieni tommonen, ei paha. No petskele. Ei tiedä hei. Taidan muuten ajella siihen verhoomolle, kun ajele tän sinne talvisäilöön, niin kysyin samalla, että miltä vaikuttaa. Sitten mä ajattelin muuten tehdä semmosen videon talvella, että mä koitan viikon ajaa tällä, kun on kunnon pakkaset, jos tänne tulee, niin viikon tällä töihin, että miltä tuntuu ajaa 7-2 vuoden autolla töihin niin kuin viikko kovalla pakkasella. Voi olla jännä. No niin, katsotaan se Repsikan penkki. Odottakaa hetki. Näissä penkeissä kyllä voi haistaa sen 7-2 vuoden taunusmiehen tuoksu, mutta katsotaan. Ei. No, ei paha. Sitten. Ui, ehjä. Ui. Ei, millä tää voi? Tiedättekö miksi tää on muuten tästä kulunut tää kohta, eikä nimenomaan tää kohta? Koska
naiset on hypännyt aina tästä taunusmiehen syliin. Ne ei juurikaan ole kulkenut ovesta, vaan ne on aina tullut tota kautta, koska taunusmiehet on niin kovia jätkiä. Ja tiedättekö hei, mikä täällä muuten myös kuuluu siihen historiikkiin, tuli mieleen tosta, kun naiset hyppii yli. Niin jokaisella taunusmiehellä on hanskalokerossa. Ja tietenkin tässäkin vuosimallissa asiaan kuuluvasti oikein ikäisiä, eli Sultan Kortonki. Ja on meinaan sitten ihan 1977 vuoden, että antaisiko tästäkin museokatsuri pienen plussan sinne perään, koska nää on historia. Mutta mä oikein ymmärrän, nää on tippunut johonkin tonne koettaulun taakse, koska nää ei taunusmiehille ihan hirveän kauan on voinut säilyä, kun penkikki on kulunut tällä. No, mutta jatketaan takapenkille. Tässä täytyy ihan selvästi enemmän purkaa nyt. Ne kattokaa. Ai, talttapääruuvi. On aivan varma alkuperän. Aivan varma, mutta asiaan kuuluvasti otetaan 72 vuoden meisselikokoelmastamme oikea. On vähän järeetä kokoa, mutta niin on ruuvikki. En tiedä. Taitaa sittenkin olla fiilunkipeliä. Mä en oikein usko, että tämmönen on oikea ruuvi. Mutta on muuten nyt kohtalaisen huono meisseli. Fiilunkipeliä! Täällä on ristipää. Ei ollut alkuperäisiä. Ai. Tämmösiä puuruuveja, mutta ne voi olla 70-luvulta. Mitä löytyy penkin alta? Pressu! Minkä helvetin takia siellä on pressu? Katsotaanpa. Miksi joku on laittanut tänne pressu? Se ei tuu varmaan ikinä meille selviä. Miksi täällä on pressu? 70-lukulainen pressu. Revitään toi penkki pois tuolta ja otetaan penkin päällinen pois. Siinä se nyt on, koko komeudessaan. Heitetään se tohon, irrotellaan klipsit. Nyt jännittää. Di. Onko taunusmiehellä ollut paljon lapsia vai onko se vaan ratsastellut taunuksella pitkin poikin kyliä ja kattellut naisia? Ai. Huonolta näyttää. Nää täytyy imuroida, kun tästä lähtee tämmöstä nukkaa kauheasti. Oikealla puolella on istuttu paljon. Katsotaan miten toi lähtee toi selkänoja irti. Takakontin puolelta varmaan pitää irrottaa jotain. Tarvitaan 72-lukulainen 10-millinen ja samaa vuosimallia oleva ruuviväännin. Näitähän oli paljon silloin. Nimenomaan näitä pienempiä milkkareita, eli tämmösiä. Toimiviakin hyviä vehkeitä. Ei tarvitse joka vuosi ostaa uusia. Irti. Sitten kattoo jännityksellä. Sama homma siihen. Ja sitten aika huonossa kunnossa, mutta ei se väli. Sitten, mutta kattokaa tätä juttua. Täydellisessä kunnossa täältä altakin. Siis nämä kaikki tämmöiset täällä tallessa, minkä vuotinen euro. Mutta hei, missä tällä on ajettu?
Espanjan euro. Espanja. Sinne olisi ollut edes markka. Mutta joo. Hienossa kunnossa on täältä alta. Tää jätetään tälläin. Katsotaas vielä peräloosteristakin. Tää on ihan täydellä. No onpa roskaa. Mä tyhjään. Löytyy muuten takakontista vielä omistajan käsikirja. Vähän tehty laskelmia, että mitä tulee maksaanko vähän virivirit tööt. Sitten tulostettu tietenkin vielä vähän lisäknoppitietoa moottorista, kaikesta, välyksiä, venttiilivälyksiä, mitä teet. Ai, siinä muuten itse asiassa vaihdetaan koko nokka-akselia, männät vaihdetaan. Mä teen tän avulla ihan kaiken tän. Jatketaan. Kattakaa nyt. Aivan kuin uusi. Ei oo täältä ruosteessa. Kaikki tunkit on tuo. Kaikki toikin kumi ihan täydellinen. Ei ruostetta missä. Aika hieno. Tää kannattaa museoida. Tai sitten tää kannattaa virittää tehdä sleeperi tästä. Mutta sitten mitä mä löysin, kun mä lähden tällä talviseikkailuun, niin asiaan kuuluvasti taunusmiehellä pitää olla lapska. Sen mä pakkaan tonne. Sitten mitä pitää olla aina, CRC-fiksiä, jos tulee rengasrikko. Sitten leka, jos jarrut jää jumiin tai ihan mitä vaan. Jakoavain, pelastaa mistä vaan, on nähnyt MacGyverista. Toinen jakoavain, puinen metrimitta. Hyvä siitä tulee, kun maalaa ja metrimittaa. Tää talven seikkailulle Älyten 72 vuoden 10 Nesteeltä ostettu harja. Käsisammuti. No siinä ne olikin. Hei! Ja yksi, mikä pitää pakosti olla, virranjakajan kansi ja starttikaapelit. Selvä, jatketaan sitten sisustan katsastamista. Eli penkit oli tommosessa kunnossa, joka ei mene varmastikaan läpitte siitä, koska mun käsittääkseni ne pitää olla alkuperäiset ehjät. No jo alkuperäiset ei ehjät. Ovipahvit on ihan hyvässä kunnossa, ei voi valittaa. Koetaulu on vähän mutkalla, mutta ehjä. Mankka, alkuperäinen, toimii. C-kasetti pesävouvaa, mutta tuskin haittaa sitä. Noi toimii, sen mä tiedän. Mittaristo toimii kaikilta osin. Töötti toimii. Kaikki pyyhkijät ja kaikki toimii. Isäs kunnossa kattoverhoilua. Hyvässä. Ei auta mennä kauheasti koskee, ettei vaan haperru. Kattovalo. Ui. Ei toiminut, mutta varmaan vaan poltin palan. Mutta kaikelta osin tää on mun mielestä semmonen 2-3 viikon työmaa. Noin nyt pitää teetättää jollain. Katsotaan nyt vielä mitä toi tekoäly tänne listasi. Eikö niin? Siinä tää on. Eli näin loppuyhteenvetona. Kyllä me siitä museopeli tehdään keväällä aivan varmaa, jos ehditä. Eli ei ehditä. Tää on vähän raakempi taunu. Tästä tulee tarinaa vielä, mutta siellä on jonkin verran erilaista vehjettä ja hyrskytintä. Toi on itse asiassa yksi Stake 1 moottori asiakkaan autosta, mihin asennettiin Stake 4 moottori, niin toi Stake 1 moottori tuli tähän ja voin sanoa, että ei sekään ihan Stake 1 moottori on, mutta siitä tulee vielä pätkää mun latekanava YouTubeen, että ota seurantaa jos kiinnostaa, niin painan sieltä. Huttunen tekee taunusta, niin jos mä pääsisin vähän sen kanssa ropaa joku päivä. Vähän raakempaa vehjettä. Toi on toki uusi, mutta uusi tekniikkakin. No, mä siivoilen nää kamakkilut pois ja seuraavassa pätkässä, kun mä taunuksella taas lähden kurvailemaan, niin ajetaan tosiaan talvisäilöön Huttuselle. Sitten mä haen sen sieltä joskus pahimpaan talvipakkaseen ja ajelen sillä viikonpäivät töihin ja teen siitä yhteenvedon.
Ja sitten vielä mä toivon, että mä pääsen vähän totakin pajottaa tässä talven aikana. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä museokatsastuksen piireistä. Jepaa!